Päivää. Täällä on taas meidän vanha tuttu kaveri. Se on ollut monissa muissakin videoissa. Siellä on, kato. Vähän kuljetustyötä tehdään Mondealla. Juu. Ei yhtään pölisettiä, ei. On kylmä kyllä ulkona, eiks niin? Mitä tuntuu Mondella ajia? Juu. Ja älkää sitten ihmetelkö, että miksi tästä Mondelasta kuuluu kolina. Nyt katso. Mondeahan on hyvä peli, eiks niin? Siinä on paras oikeesti. Tuossa menee meidän edellä menee ihan... Minun mielestä ihan mukava auto. Land Roverit on kyllä. Mutta kyllä se Mersu pitää olla niinhän. Kyllä. Mikä Mersu? 109 tai 124. Asia. Juu. Mä nyt katkaisen ja katsotaan myöhemmin selvittiinkö. Nyt ollaan kohta pihassa, niin jospa me selvittää, niinhän en. Ei selvitä. Ei se. Tapaa meidät nyt. Joo, no niin se tappaa meidät. Voi. Ei se mitään. On tämä kyllä pössöä, kun pitää tälleen kuljettaa, ei pysty ite ajamaan. Niin ei se mitään. Tää on kyllä vähän mukavat maisemat kyllä. Tänne ei tullut aina mukava tulla, että kyllä mä tikkaan. Ja hyvin tuo ikkunakin on laitettu kiinni, vittu rälläkään laikalla ja tikkulla, koska se muuten tippuu ja... Juu. Mitäpä ei tuota lähiaikana tehdä? Mitä tuntuu kun apikka... Mitä tuntuu apikan omistaja olla? Et kommentoi. Ei hemmetti, tämä on kyllä ottaa maahan. Tämä on varmaan öljyt kohta. Vittu öljypohja on varmaan paskana koko... Ei liiaa. Se rupes valuttaa bensaa vittu kun hais. Voi vittu. Valuuttako? Kyllä se näet, kyllä hyi. Ei tuo kyllä pahasti kyllä valuuta. No joo, hais on. Ei valuuta pahasti. Vielä. Kuunnelkaa. Kyllä siitä jonkunlainen kilinä kuuluu. Ei vittu tää on varmaan, ei saatana mikään. On tää parempi kuin se Renaultti. No on ihan vittu. Ei ihan vitun parempi. Vaikka tää etuveto, mutta ei silti, tää on parempi kuin... Oli se. Ihan passi. Nyt meni öljyko. Ei se meni hiljaa. Ei vaan puhuta siitä. Ei huomata asiaa, niin ei tuu surullista fiilistä. Ei mulle kyllä tulisi mitään surullista fiilistä kyllä. En tiedä, mutta pesä on vittu kenolla aina. Se on kenolla. Nyt alkaa äkkiä pensapallua. Kallista tavaraa. Ei nyt kovaa satasella pitää. Ei, nyt kyllä. No niin, nyt sitä lähdettiin Mondella vähän. Hui. Tää on sitten viimeinen video, mitä meistä nähdään. Että... Eikä ammattikuski. Ammattikuski, paljonko sulla ajoo vuotta takana? Tarpeeksi paljon. 8 vuotta. Aja täältä kautta. Ai. Koska kahta vähän öljyä ja kolahti sen verran. Kolahtiko? Ei, en mä kuulu mitään. Nyt on tommonen musta vanha aika. On se kyllä. Mut se voi olla mitään, niin kahta. En ees kahta. On tämä kyllä Mondea hieno auto. Ei tullut mitään tamakkeja, ainakaan näytä. Ota noista naarmuista sitten. Jouset. Kaikkikin varmaan hei kolise ollenkaan. Ihan ehjää. 5/5. Ja tuo yritetään saada siihen. Eiks tuo Roveri? No. Roveri entinen. No niin, Mondeassa on taas uudet iskarit. Tällä puolelta puuttuu rengas. Ja siinä itse asentaja. Ja meikäkin kyllä asentin vähän. Ja tämä vaan ajoo piakkialla. Haista vittu. Kyllä se oikeesti tässä auttaa. Ja tämä on kyllä, Jere on kyllä kova, kun auttaa tämän laittaa siihen kuntoon, että pystyy pikkukierroksilla ajamaankin nyt. Kyllä tästä tulee hyvä peltoauto. Kyllä se Mondeo on paras auto. On tosi. Onko teidän mielestä Jere? Anna arvio. Täys passi, 5/5. Paska. Joo. Voisi joku nyt painettaa. Juu. No niin, siinä on meillä pro-kuski ja takana on Seera Neetiläinen.
Ei vittu melkein löi. Onneksi mulla on puukko, voi puolustautua, en nyt oikeesti. Nyt lähtee, ei pärkele puhelin tipahtaa. Huomasin kyllä. Kyllä repöö. Ei vittu me kuollaan, joo. Et jos joku näkee tän videon vielä, että joo, me ollaan kuoltu varmaan. Eiks niin? Joo. Vitulta minnekään kuollut. Kyllä se Mondeo kulkee. No mikä mielipide korjaajalta? Entäs apukorjaajalta? Helvetin hyvä. Ja kyllä sä pääset vielä. 5/5 kyllä.